Joo, se on Pottu Pyrä tässä ja nyt meidän on vuorossa niin chilin syöntiä ja fataalin white fataali. White fataali. Sain se vaarin juttuja ja supertulinen chili on kyseessä. Minä nyt tätä paipatalia en ole niin kreetynytä, että niin sen kummoisemmin, mutta supertulinenhan tämä varmaan kun ne tämä mulle lähetti. Mutta kanta pois ja noin. Näykkät siinä kun lähettää maistelemaan. Aika ärhäkästi podcast on heti. Huomaa. Jotenkin tunnustetaan aikaisempiin verrattuna, niin äkäisempi on tämä alakupotku nyt. Kyllä arvioisin, että varmaan siellä 6000-9000 skoville tuntumassa on, että hirmu näpäkkä on tuo polta, semmonen hyökkää oikein kovasti. Kurkussa on kansani tiellä alueella, niin levitin kovaa tupolta. Joten niin näitä oppinut sitten jotain käsittelemään jo, että tässä ei lähde sillä panikoimaan, koska ihmisillä se on melkein automaattinen reaktio, että tullut jopa semmoinen paniikinomainen tunnelma ja se ei auta mitään siihen polttaeseen. Kiitos vaan tästäkin kokemuksesta tuossa fataalin pojille terveisiä, että kyllä olet tehnyt tulisia kamoja. Ei vittu tätä poltetta. Ei tästä enää nouse, mutta se koko ajan on tuossa suussa ja nielussa, saatana. Mutta ei paniikkia, ei paniikkia, ei tähän kuole. Silipäivässä pitää lääkärin luetella, niinhän se on sanonta. Mutta ei mitään. Se oli tämän kerran ne chili ja
Voisi olla askelle lähempänä muruka skorpionia, joka on sitten tullut. 2000 tilla ja kohdalla. Tai mitään, seuraavalla kerralla pois uutseliin ja näin pois. Näin kuin näihin tunnelmiin.